Otellessa, niin kuin valtiovarainministeriön Mikko Spolander sanoi tässä, tai Jussi Halla tässä identiteettipolitiikkaa viitattiin ja tulkitsin, että se saattoi osua tämän teihin kohdistuva nuolikin siinä, tai ainakin sinne päin oli suunnattu, mutta miltä tämä hallituksen työllistämistahti teidän silmissä näyttää? Vähän riippuen siitä, kysytäänkö vasemmistolta, siis sisältäen Vasemmistoliiton ja sosiaalidemokraatit tai keskustalta, niin hallitus joko on tai ei ole sitonut menolisäyksiä työllisyystavoitteen saavuttamiseen. No, Korvina varmaan on sitä mieltä, että näin on sidottu. Tässä on se ongelma tässä työllisyysasteessa, varsinkin ainoana indikaattorina, että työllisyysaste itsessään ei kerro lainkaan, minkälaista työtä ihmiset tekevät ja näin ollen tulevatko he toimeen palkallaan. Jos työlliseksi katsotaan tällä hetkellä ihminen, joka tekee muutaman tunnin viikossa töitä, niin on täysin selvää, että hän ei tule toimeen sillä palkallaan, vaan hänen toimeentuloaan pitää täydentää erilaisilla veroilla rahoitetulla tulonsiirralla, toimeentulotuella, asumistuella ja niin edelleen. Ja tällainen työllisyyden lisääminen, jossa ihmiset eivät elä sillä palkallaan tai heillä ei ole kokoaikaista työtä, niin se on julkisen talouden kannalta miinusmerkkistä. Mutta jos se otetaan ainoaksi menestymisen kriteeriksi hallituksessa, niin se synnyttää ilman muuta kiusauksen ryhtyä luomaan kikkailemalla työpaikkoja. Esimerkiksi käyttämällä laajamittaisesti palkkatukea, tai tuomalla maahan runsaasti halpatyövoimaa ulkomailta. Siis näitähän on ollut viime aikoina paljon julkisuudessa, esimerkiksi tällaisia polkupyörän lähtityyppisiä töitä. Kyllähän niihin alalla varmasti vallitsee työvoimapula, mutta se johtuu siitä, että ihmisillä ei ole insentiiviä ottaa vastaan sellaista työtä, josta saatavalla palkalla hän ei tule toimeen. Kun taas sitten kolmannesta maasta tulevalla ihmisellä on kannustin ottaa mikä tahansa työ, millä tahansa palkalla vastaan, koska hänen ensisijaisena tavoitteena on päästä Eurooppaan tai Suomeen. Eli tässä täytyy minun mielestäni työllisyysasteen kehityksen lisäksi pitää erittäin tarkasti katse esimerkiksi kasvavissa sosiaaliturva- ja toimeentulotukimenoissa. Se kehitys on erittäin huolestuttavaa. Ja tässä yhteydessä ei vaan puhumatta niin sanotusta työperäisestä maahanmuutosta ja muustakin maahanmuutosta. Tällä hetkellä pääkaupunkiseudulla 25% toimeentulotukituista maksetaan ulkomaalaisille, ja se määrä kasvaa kaiken aikaa. Tässä on syytä ottaa Antti Rinnan nopean kommenttiin, koska te olette aika paljon puhunut tästä nimenomaan tästä palkkaa. Tuesta, niin miltä tuo ala on ryöpytyskulta? Me tarvitaan hyvin monenlaisia toimenpiteitä työllisyyden parantamiseksi. Siellä on valmistelussa tällä hetkellä henkilökohtainen työllistymissuunnitelma ja siihen liittyvää sopimukseen perustuvaa velvoite siitä, että miten tuo toteutuu tämä suunnitelma. Ja siihen tulee myöskin sanktioita tätä kautta. Siis se on valmistelussa, se tulee sieltä, ja niin kuin Marja totesi tuossa, se täytyy valmistella kunnolla, jotta ne toimii. Minusta pitää katsoa eteenpäin näissä toimenpiteissä, ei taaksepäin. Sitten toinen iso asia, mikä siellä on valmistunut tällä hetkellä, on välityömarkkinoiden liittyen valmistelu. Me tarvitaan sellaisia työmarkkinoja, sellaisia työpaikkoja, jossa ihmiset, jotka eivät normaalilla tavalla työllisty, voidaan tukea takaisin normaalin työelämään. Ja se vaatii sitä, että satsataan uudella tavalla välityömarkkinoiden, ja se on valmistunut tällä hetkellä. Sitten on tämä palkkatuki ja julkisektorin työllistäminen. Ne on itse asiassa niitä elementtejä, jotka ruotsalaisyhteiskunnassa työmarkkinoilla toimii meitä paremmin, jonka takia Ruotsissa on työllisyysaste korkeammalla. Me tarvitaan sellaisia toimenpiteitä, jotka työllistää pääasiassa yksityissektorille. Se yksityissektorin työpaikat on ne oleelliset. Me tarvitaan tämän joukon tukea apua siihen, että sen takia hallitus päätti, että arvonlisäveron velvollisuuden alarajaa tullaan nostamaan. Sen takia hallitus päätti, että ollaan valmiita rekrytointitukeen, jolla voidaan sitä ensimmäistä tai toista työkaveria palkata. Nämä on niitä toimenpiteitä, joilla halutaan vahvistaa sitä työllisyyttä. Tämä palkkatuki on osa tätä kokonaisuutta, mutta erityisesti palkkatuki yhteistyössä yksityissektorin toimijoiden kanssa huolehdittuna sillä tavalla, että sinne syntyneen työpaikka on meidän tämän hallituksen tavoitteen. Kuinka moni muuten täällä salissa kaipaisi tämmöistä palkkatukea tai kokisi, että tämmöistä rekrytuesta voisi olla jotakin hyötyä? Nouseeko käsi?
Rohkeasti vaan. Kyllä, siellä on tähän kurvisaan. Joo, tuolla keskustassa ja kokoomuksen anarkoliberaali siivessä on nyt... Vaikea sana. En viittaa tällä niinkään Mykkäseen, vaan esimerkiksi edustajiin Lepomäki ja Vartiainen. Siellä on otettu tämmöinen moralistinen näkökulma työperäiseen maahanmuuttoon, että eikö kaikki työ mukaan ole arvokasta. Varmaan moraaliselta kannalta kaikki työ on arvokasta, mutta kansantalouden ja julkisen talouden rahoituspohjan kannalta ei ole kestävää, jos ihmiset eivät saa palkkaa, jolla he tulevat toimeen, vaan jos palkanmaksu ja ihmisen toimeentulo ulkoistetaan veronmaksajalle ja yhteiskunnalle, koska sen laskun maksaa myös yrittäjä, joka maksaa veroja siitä yrittämisestään. Mä haluaisin hiukan haastaa tätä kysymystä, jos vielä muistan sen oikein. Siinä käsittääkseni pyydettiin positiivisia toimenpiteitä sen sijaan, että osoitellaan ongelmia. Mulle tuli mieleen Saksan liittopäivän vaalit taannoin. Siinä oli pitkä katke, että ei saatu erilaisista poliittisista vastakkainasettelusta johtuen hallitusta kasaan. Ja niiden kuukausien aikana kaikki talouden indikaattorit osoittivat ylöspäin. Bisneksellä meni paremmin kuin koskaan. Ja tämä aika hyvin osoittaa sitä, että ei poliitikkojen ja esivallan tarvitse potkia yrittäjiä yrittämään. Eikä heidän tarvitse erityisesti potkia myöskään työntekijöitä menemään töihin. Yhteiskunnan pitää hillitä jossain määrin markkinatalouden ylilyöntejä, perifeerisiä ongelmailmiöitä, mutta sen pitää olla sotkematta yrittäjien ja työntekijöiden elämää. Ja kaikkein paras tapa hankaloittaa kaikkien elämää, yrittäjien menestystä, tavallisten palkansaajien pärjäämistä on verotus. Sen takia pitää pystyä priorisoimaan julkisen talouden menoja. Pitää varsinkin tällä väestökehityksellä ja tässä tilanteessa pitää pystyä panemaan asioita tärkeysjärjestykseen. Valtio ei voi ottaa itselleen toissijaisia tehtäviä, jotka rahoitetaan veronmaksajien rahalla. Ja toiseksi verotuksessa on pystyttävä ottamaan myös pidemmällä aikajänteellä riskejä. Siinä mielessä, että on luotettava siihen, että veron leikkauksilla oikeissa kohdissa on dynaamisia vaikutuksia, jotka lisäävät yrittäjyyttä, lisäävät työn vastaanottamisen kannattavuutta, lisäävät työllistymistä ja näin ollen vähentävät tarvetta julkisen rahan käytölle ja verottamiselle. No Maria Ohisalo, teidän tästä köyhyystutkijana tuli tutkija monen kertaan esille ja taisitte itse ottaa sen taustanne puheeksi. Niin miltä tämä nyt kuulostaa sitten tämä polkupyörälähetin elämän köyhyystutkijan näkökulma? No musta tässä on ihan hyvin tuotu esille se, että ei tietenkään yhtään ainutta työntekijää pidä käyttää hyväksi työmarkkinoilla. Sille pitää poliitikkojen laittaa selkeät rajat ja stopit. Tässä Jussi Halla-ahon kanssa on hyvä olla samaa mieltä esimerkkinä siitä, että meidän pitää rakentaa sellaista yhteiskuntaa, jossa, kuten aikaisemmassa alkupuheenvuorossani viittasin, että on ennakoitava yhteiskunta. Me poliitikkoina rakennamme hyvää yhteiskuntaa, jossa on yhteiskunta rauha. Täällä kannattaa yrittää, täällä kannattaa sijoittaa. Viittasit ehkä myös osittain siihen, että leikkauksia paikoin, ymmärränkö oikein, ja ehkä ajattelen, että meillä on tässä joku yhteen näkemys siitä, kuten vihreät on 90-luvusta lähtien puhuneet vihreästä verouudistuksesta. Kyse on siitä, että työn ja yrittämisen verotusta voidaan laskea alaspäin. Kannustetaan sillä ihmisiä enemmän toimeliaisuuteen, kun samaan aikaan ne verotulot kerätään ympäristölle haitallisesta toiminnasta. Ja tätä hallitus on nyt jo edistänyt muun muassa sillä, että polttoaineveron korotus, hyvin pieni, marginaalinen sellainen, on tehty. Ja samaan aikaan pieni keskitulosten verotusta on laskettu. Ja tämä on musta se suunta, mihin muuttuvassa maailmassa, jossa meidän pitää rakentaa uudelleen täysin hiilineutraali hyvinvointivaltio. Meidän täytyy miettiä, että mistä ne verotulot sitten jatkossa tulee, kun meidän pitää yhtä aikaa kannustaa ihmisiä töihin. Niin tämä vihreä verouudistus todella on ollut vihreiden agendalla 90-luvusta lähtien ja ehkä se vihdoin alkaa näkymään. Esimerkkinä en ole kaikista samaa mieltä, mitä Itävallassa tapahtuu, mutta siellä vihreät lähti hallitusyhteistyöhön ikään kuin paikallisen kokoomuspuolueen kanssa ja siellä tämä uudistus on otettu erittäin vakavasti siellä. Yritysverotusta on sitten lähdetty laskemaan, kun ympäristölle haitallista toimintaa on lähdetty verottamaan enemmän.
Kysyitte aikaisemmin konkreettisia keinoja. Kuten sanottu, kaikki keinot pitää olla pöydällä. Eri puolueet on esittänyt totta kai valmistelun omat vaihtoehtoinsa. Me on pidetty esillä muun muassa sosiaaliturvan kokonaisuudistusta, josta nyt lähti komitean työ käyntiin juuri perjantaina. Siellä on pohdittava myös yhdistelmän vakuutuksen mahdollisuuksia jatkossa, miten työ- ja yrittäjätuloja voidaan yhdistää paremmin. Paikallinen sopiminen on selkeästi hallituksen tahtotila edistää sitä. Varhaiskasvatusmaksujen poistaminen tai laskeminen vähintään yksi, joka ehkä saattaa innostaa ihmisiä töihin aikaisemmassa vaiheessa, on pidetty esillä. Eläkeputken poistamista on pidetty esillä, ansiosidonnaisen porrastamista. Meidän näkökulmasta mikään näistä ei ole toistaan parempi keino, vaan kaikki ne keinot pitää olla pöydällä, ja niistä hallitus sitten yhdessä leipoo tällaisen paketin. Siitä ollaan ihan samaa mieltä hallituskumppanien kanssa. Se on varmaan selvä, että kaikki hyvät konstit kannattaa toteuttaa. Antti Rinne, paikallista sopimisesta, niin teitä pidetään tämmöisenä AY-yränä työhistorianne vuoksi, niin mikä teidän kantanne on paikallisen sopimisen lisäämiseen? Mä olen vahva paikallisen sopimisen kannattaja, ja mun mielestä pitää ehdottomasti lisätä, ja pitää olla vaan aitoa sopimista, ei toisen osapuolen sanelua. Silloin se on erittäin hyvä tapa viedä eteenpäin. Teidän tutkimuksessaan selvisi se, että paljon useammin, kun ollaan kuviteltukaan, sovitaan paikallisesti ohi sen, mitä työehtosopimuksessa on sovittu. Mä olen itse asiassa monta vuotta jo esittänyt sitä, että meidän kannattaisi sopia siitä lainsäädännössä, että ne sopimukset, mitkä siellä työpaikkatasolla tehdään aidosti virkistämästi sopien, niin ne voidaan laillistaa sillä tavalla, että ei tarvitse jälkeenpäin yrittäjän pelätä, kun riita tulee, että ei se sopimus pidäkään. Tämä on mun mielestä paljon isompi asia, kun mistä ylipäätään muuten on puhuttu tässä paikallisopimisessa. No, se on tärkeä asia viedä eteenpäin. Kuten tiedetään, niin pienissä yrityksissä sitä keneltäkään sen kummemmin kysellä, mutta sovitaan siellä työpaikalla asiat, niin pidättekö te sitä jotenkin epätasa-arvoisena? Tai en päästä. Mä olen parikymmentä vuotta niitä riitoja katsellut, ja ne riidat syntyy silloin, kun siellä työpaikalla on luottamusta. Pienissä työpaikoissa aika usein on luottamusta enemmän kuin isoissa työpaikoissa. Tämä on vain jostakin syystä fakta. Ja mä haluaisin muutaman sanan puuttua tähän keskusteluun liittyen siitä, että mitä sillä verotuksella saadaan. Ja kysyin tuolta Jussilta sitä, kun sanoit, että pitää priorisoida. Mä kysyin, että mitä kuntien? Kunnathan verottaa suurin piirtein kolmanneksen siitä, mitä niistä palveluista ja tuista käytetään kunnissa. Ja valtio on sitten toinen verottaja ja kolmas on sitten eläkejärjestelmä. Mistä leikataan? Kerro mulle se, että ja tälle joukolle se, että mistä sä oot leikkaamassa. Että mä oon ymmärtänyt, että kunnissa, jossa meidän palvelut lähinnä ihmisille tuotetaan tällä hetkellä, niissä on todellinen hankala taloustilanne tällä hetkellä, ja säkkiä nyt jo pitkän aikaa tekemään. Sinne tarvitaan lisää voimavaroja. Mä kysyn, että etkö ole sitä mieltä, että hoitajamitoitus pitää laittaa kuntoon, jotta meidän ikäihmiset tulee kunnian tavallaan hoidettua tulevaisuudessa. Mistä sä oot valmis leikkaamaan? Siinä oli aika suora kysymys, mistä Halla-aho leikkaisi. Joo, on todella mielenkiintoista nähdä, että tuleeko tämä hoitajamitoitus. Mitä tästä hoitajamitoituksen toteuttamisesta tulee, kun ajattelee niitä rahoitusmalleja, joita siihen on kaavailtu. Esimerkiksi yksityisen terveydenhuollon kelakorvauksen leikkaaminen. No sehän tarkoittaa tietysti sitä, että se ohjaa ihmisiä julkisen terveydenhoidon piiriin, jolloin niiden palvelujen kysyntä kasvaa, jolloin ollaan uudelleen sen saman ongelman edessä. Tuon rahan siirtämistä pussista toiseen. Esimerkiksi minun mielestäni suomalaisen veronmaksajan tehtävä ei ole maksaa 200 miljoonaa euroa vuodessa ulkomaalaisille toimeentulotukia. Mutta tämä on sellaisia menoeriä. Ne on itse aiheutettuja ongelmia, mutta niihin pitää vaikuttaa pitkäjänteisillä poliittisilla päätöksillä. Olisi pitänyt jo viimeisten 20 vuoden ajan. Jotenkin tuntuu tietysti, että puhutte ihan eri asiasta, kun yksi puhuu kuntataloudesta ja toinen maahan. Ymmärtääkseni Antti kysyi, että mistä pitäisi leikata. Pitäisi leikata tarpeettomista kuluista. Yhteiskunnan poliitikkojen pitää olla luomatta poliittisilla päätöksillä veronmaksajille lisää maksettavaa.